Aplodeja! Saadaan pyörämään tänne näytille. Aha, sieltä tulee oikein soundien kerran. No niin. Aika pitkällä keulalla myös. Herkullisen näköinen pyörä ja tuomaristo perustelee valintaansa seuraavasti. Ajopyöräkin voi olla näyttelykuntoinen. Omaperäisiä ratkaisuja, muun muassa takasvingi. Tässä siis tämän vuoden toiseksi hienoin pyörä tuomariston mielestä. Pokaalin ohessa jälleen kerran Fromenin paita ja Power Plus Toolsin lahjoittama 100 € lahjakortti lähtee tämän vuoden kakkoselle. No niin, sitten on se yksi enää jäljellä. Mitäs te veikkaatte, jengi? Mikä pyörä pitäisi voittaa? Häh? Mitäs siellä ollaan mieltä? Mikä teidän mielestä oli hienoin pyörä? Mikä numero? Aivan oikein, voittaja on siellä. Pyörä numero 100 on tämän vuoden ykköspystin voittaja. Mitä ihmettä? Tuomaristo perustelee valintaansa seuraavasti. Kyseessä on pyörä, joka on pelkistetty ja linjat ovat kohdillaan. Käsityötaito näkyy niin metallissa kuin nahassakin. Maalauksesta erityisesti. Siisti tyyliin sopiva maalaus. Ja tämän pyörän omistaja tietenkin saa pokaalit ja muut erikoisherkut ja lähtee täältä 1000 € verran rikkaampana. Siinä lähtee. Onnittelut! Iso käsi tämän vuoden voittajapyörän tässä. Jos mä kipitän täältä vielä tälleen, näin pitää kysyä, miltä tuntuu. Perinteinen missikysymys. No niin. Ottakaa fotoja ensin vaan. Pressisessio ensin. No niin, pakko vähän kysyä, että tuliko yllätyksenä? Tuli. Osasit sä yhtään odottaa? No ihan vaan. Kerropa vähän. Tää on tietenkin hieno pyörä sinänsä, mutta onko sulla jotain uusia projekteja tällä hetkellä menossa tai minkälainen pyörä sulla seuraavaksi ensi vuonna tällä nähdään? Ihan vaan. Okei. Se on rakkautta. Niin onko sulla jotain muita herkkuja tulossa? Tulevaisuus sitten. Vähän pidempää, kapeampaa ja radikaalimpaa. Osaat sä yhtään paljastaa, mitä se voisi olla? Ei ainakaan HD. Mielenkiinnolla jäämme odottamaan, mitä tulee. No niin, olet juhlasi ansainnut oikein paljon onnittelua. Tämän vuoden ykköspyörä, naiset ja herrat, olkaa hyvä. Baarissa nähdään, yes. Sitten kun olette saaneet otettua tarpeeksi valokuvia, niin varmasti on aika nostaa maljaa myöskin tämän vuoden voittajille. Odotellaan seuraavaa yhtyötä Stalingrad Cowgirls.